Kiitos minunkin puolestani. Täällä on ilo olla mukana jakamassa näitä meidän viime vuosien tuotoksia. Ja tässä oikeastaan tässä mun osuudessa voidaan sitoa se, että Antti edusti täällä meidän edellistä rahoituskautta. Meillä on uusi sopimus, joka antaa meille mahdollisuuden tutkia lisää, toteuttaa lisää, kehittää lisää. Saini, joka koordinoi tätä meidän kokonaisuutta ja vetää tätä meidän tiimiä. Anne, erikoistutkija ja dosentti Susanna Raisamo vetivät yhteen meidän viimeisimpiä tuloksia, jotka antaa meille suuntaa ja motivaatio siihen, mihin suuntaan mennä. Ja kokemusasiantuntija, joka saattelee meidät tähän hoitopolkuun ja sieltä nousee paljon tuttua asiaa, jota tässä teille esittelen. Eli mun aiheeni tänään on, mitä tiedetään hoitomenetelmistä, ja taustaa tosiaan THL koordinoi rahapelihaittojen ehkäisyä ja tuki hoitopalvelujen kehittämistä toimija-alallaan, ja näiltä meidän pelihaitat sivuilta pystytte seuraamaan päivitettyä tietoa tutkimuksesta sekä hoidosta ja mahdollisista tulevista hoitotutkimuksista, josta saatte tietoa täältä meidän sivuilta myöskin. No, rahapeliriippuvuus. Haluan kuljettaa teidät ennen kuin puhutaan hoidosta ja sen tämänhetkisistä trendeistä, että mitä se oikein on. Meille kaikille ammattilaisille, jotka täällä istutaan, niin uskon, että päihderiippuvuus on kovinkin tuttu. Mutta tämä rahapeliriippuvuus, joka on toiminnallinen riippuvuus, niin sillä on yhteyksiä tähän päihderiippuvuuteen hyvinkin paljon. Ja on hyvä, että katsotaan niitä, päästään sisälle, mistä on kysymys. Eli riippuvuus syntyy välitöntä mielihyvää tuottavaan toimintaan, eli tähän pelaamiseen. Näitä kahta riippuvuutta yhdistää retkahdusalttius, mikä tuossa kokemusasiankin tuntijan puheenvuorossa tuli selkeästi esille. Luonnollinen toipuminen niin ikään on mahdollista. Kontrollimenetys, sietokyvyn kasvu, vierotusoireet, jotka tässä riippuvuudessa on enemmänkin psyykkisiä. Velvollisuuksien laiminlyönti, tunteiden säätelyn ongelmat ja persoonallisuuden piirteistä impulsiivisuus ja elämyshakuisuus nousevat sieltä selkeinä esille. Ja heikentynyt ongelmien sietokyky. Tässä on, otan slaidin, jossa rahapeliriippuvuuden diagnostiset kriteerit, nämä 9, tunnistetaan selkeästi sieltä potilastyöstä. Otan nämä DSM-kriteerit, joita kuitenkaan Suomessa ei diagnoosin tekemiseen käytetä, niin esille ihan sen takia, että nämä on niin kuvaavat. Ja täältä tosiaan nousee tämä tarve pelata jatkuvasti suurilla summilla. Yritys vähentää, on vaikeaa, toistuvat epäonnistuneet yritykset, ajatukset selkeästi keskittyvät rahapelaamiseen, paetaan ongelmia, vaarannetaan sosiaalisia suhteita. Näistä kriteereistä, kun täyttyy 4-5 näistä 9, on vaikeusaste lievä. Keskivaikea ongelma on, kun on 6-7 kriteeriä, ja vaikea tuo 8-9. Esiintymistiheyttä määritellään näillä kriteereillä jaksottaisena tai satunnaisena ongelmana. Tässä myös elpymisvaihe näissä kriteereissä tunnistetaan, jos kriteerit eivät ole täyttyneet 3 kuukautta tai vuoden aikana. No, hoitosuositukset perustuvat kansainväliseen Cochrane-tutkimukseen sekä raporttiin, joka Australiassa julkaistiin 2011. Ja tuossa vaiheessa tosiaan hoitosuosituksena vahvimpaa tutkimusnäyttöä edusti motivoiva haastattelu, joka tunnetaan Suomessa myös MOHA-nimellä, ja kognitiivinen käyttäytymisterapia ja kognitiivinen terapia sekä yksilö- että ryhmämuotoisena. Ja tuosta kirjoitimme dosentti Tuuli Lahden vetämänä tuon yhden artikkelin, jossa me kartoitettiin, mitä pitäisi Suomessa ruveta tekemään tuossa vuonna 2012. Me innostuttiin katsomaan, mitä kansainvälisiä hoitomalleja on tarjolla, ja lähdettiin
seuraamaan näitä suosituksia. Motivoiva haastattelu on osa tätä Suomessakin eilen julkaistua manuaalia ja terapeutin manuaalia ja asiakkaan työkirjaa. Motivoiva haastattelu on tosiaan päihdetyöstä tuttu työväline, sisältyy tähän manuaaliin myöskin, mutta erityisesti lyhyt interventiona riskipelaamisen vähentämiseksi ja muutoshalukkuuden kasvattamiseksi on suositeltava. Motivoivalla haastattelulla tuetaan asiakkaan muutosmotivaatiota, ja motivoivan haastattelun pääperiaatteena on herättää asiakkaassa itsessään se muutos siihen muutosvalmius. Ja herätetään tämä muutos, kun tuetaan asiakasta havainnoimaan sitä ristiriitaa, mikä sit yhtäältä pelaamisen tuottama mielihyvä aiheuttaa, mutta toisaalta halu lopettaa ja haittojen punnitseminen aiheuttaa. Ristiriitaa tosiaan aiheuttaa tämä hetkellinen nautinto sekä sisäiset arvot. Ja asiakasta tuetaan huomaamaan tuo ristiriita ja ratkaisemaan se itse. Toimiva motivoiva haastattelu on luonteeltaan hiljaista, kannattelevaa ja liikkeelle panevaa. Tässä muutosmotivaatiossa tunnetaan erilaisia tasoja, jotka on myös päihdepuolelta tuttuja. Ja muutosmotivaation tasot eivät ole potilaan henkilökohtainen ominaisuus, vaan se on tila, joka muuttuu jopa sen yhden istuntokerran aikana. Ne teistä, jotka tekee kliinistä työtä, niin voi hyvinkin muistella, miten se muutosmotivaatio tosiaan voi heilahdella sen yhden istunnon aikana laidasta laitaan. Se on hyvä tietää, että me tuetaan sitä potilasta ottamaan niitä pieniä steppejä sitä muutosta kohti. Esiharkintavaihe tosiaan on vaihe, jossa potilas ei vielä tunnista ongelmaa. Harkintavaiheessa on vielä epävarmuutta. Valmisteluvaiheessa suunnitellaan jo muutosta ja toimintavaiheessa lähdetään toimimaan ja ylläpitovaihe on jo vaihe, jossa potilas on sitoutunut ylläpitämään muutosta. Nämä kun tiedetään nämä vaiheet, niin pystytään tukemaan potilasta tässä muutoksessa. Ja tässä tämä kuvio on otettu motivoivan haastattelun kirjasta, jonka on julkaisseet Miller ja Rolnik. Ja tässä motivoivan haastattelun 4 komponenttia on tuo yhteistyö asiakkaan kanssa, aito hyväksyntä, rohkaisu muutokseen ja myötätunto asiakkaan muutosmatkalla. Nämä meidän potilaat, kun me puhutaan riippuvuuksista ja rahapeliriippuvuudesta eritoten, niin nämä on hyvin salattu, hävetty, piiloteltukin ongelma. Ja se kynnys, kun ollaan siinä ensimmäistä kertaa terapeutin pakeilla tai hakemassa talousneuvontaa, niin on äärimmäisen vaikea tilanne potilaalle. Eli tämän palleron sisällöt, kun me muistetaan jokaisen potilaan kohtaamisessa, niin me avitetaan kovasti sitä prosessia eteenpäin. Tämä oli tämä motivoiva osuus, jos muistatte tuon hoitosuosituksen, motivoiva haastattelu ja kognitiivinen käyttäytymisterapia. Kognitiivisen käyttäytymisterapian yksi elementti on tuo motivoiva osuus. Ja alkuarviointi on siinä tärkeä, me katsotaan kohta se, ja tuo motivaatiokomponentti, jonka äsken esittelin, se kuuluu tähän niin ikään tähän hoitopakettiin. Sitten pureudutaan vielä käyttäytymisen tarkasteluun ja kognitioiden, eli tiedollisten prosessien tarkasteluun, joka on hyvin erityistä tässä rahapeliriippuvuuden hoidossa, sekä retkahduksen ehkäisy, joka on tärkeä osa hoitoa. Alkuarviointi on tärkeää eritoten siksi, että rahapeliriippuvuuden ja ongelmatiikan kanssa esiintyy muita liitännäisoireita vahvasti, kuten mielenterveys- ja päihdeongelmia. On tärkeää kartoittaa, mitä muita ongelmia potilaalla saattaa olla, että osataan määritellä, mikä ongelma on kenties ensin hoidettavissa. Potilaalta on hyvä itse kysyä, että mikä hänen mielestään saattaa olla se primääri ongelma, jota olisi hyvä hoitaa. Ja aina on tärkeää miettiä, että vaikka meillä hoitosuositus onkin olemassa, niin räätälöity
hoito jokaisen potilaan tarpeisiin on aina suositeltava. Eli siinäkin mielessä alkuarviointi on äärimmäisen tärkeää. Ne, jotka teistä eilen oli kuuntelemassa Robert Ladoserin puhetta ja esitelmää, hän toi esille yksilöiden hoidon räätälöinnin yhtenä sisältönä kontrolloidun pelaamisen tavoitteen myös keskustelussa alkuarviointitilanteessa. Heidän tutkimuksissaan nämä potilaat, jotka olivat saaneet asettaa kontrolloidun pelaamisen tavoitteen, niin hoidon kulun aikana näyttivät itse asettavan itselleen pelaamattomuuden tavoitteen. Ja yhteenvetona professori Ladoser kertoi, että pelaajat olivat kertoneet, että se syy, miksi he asettivat tavoitteen täyspelaamattomuuteen tästä kontrolloidusta, oli, että he olivat yrittäneet useimpia kertoja kontrolloitua pelaamista siinä onnistumatta. Ja kun he saivat ammattilaisen kanssa asettaa tavoitteen, joka oli kontrolloitu pelaaminen, mitä suurin osa meidän hoitoon hakeutuvista potilaista haluaa alkuvaiheessa, niin he huomasivat, että eivät edes ammattilaisen avulla pystyneet siihen kontrolloituun pelaamiseen, jonka vuoksi he itse asettivat sen. Tätä me käytetään kyllä hoidossa myös, kun asetetaan tavoitteita, että semmoinen suora, ehdoton täyspelaamattomuus tai täysraittius ei sovi kaikille. Ja siinä mielessä on hyvä ottaa myös tämmöistä joustavaa näkökulmaa siihen tavoitteen asetteluun. Alkuarvioinnin tärkeät seikat, se on tietysti tämä terapeuttinen kontakti ja hyvä luottamus, arviointi muista ongelmista, itsemurhariski erittäin suuri rahapeliriippuvaisten keskuudessa, tärkeää aina huomioida, taloustilanteen arviointi, joka suurimmaksi osaksi nousee siinä kakkosprioriteettina potilaiden kanssa ensi kontaktissa, että saadaan ne talousasiat kuntoon, niin se jo helpottaa sitä muun ongelmatiikan haltuunottamista. Pelityyppi on tärkeää kartoittaa, että tiedetään, minkä tyyppistä pelaamista potilas tekee, tai asiakas usein hoitoon hakeutuva pelaaja pelaa useampia pelityyppejä. Aikaisemmat hoidot on myöskin hyvä kartoittaa ja katsoa, että mitä niistä on jäänyt käteen, ettei toisteta, ja otetaan ne vahvuudet esille sieltä. Pelikäyttäytymisen tunnistaminen on tärkeä asia tässä kognitiivisessa käyttäytymisterapiassa. Siellä tunnistetaan korkeariskin tilanne, joka herättää tietyn tyyppisiä ajatuksia, joihin kohta pureudumme syvemmin. Ja nämä ajatukset lähtevät siivittämään tätä pelaamista. Ja pelaaja pyörii tämän käyttäytymisketjun mukaisesti tuossa pelaamisen ja voiton välimaastossa ja hävittyään palaa takaisin voittojen taka-ajoon ja saattaa siinä nostaa lisää rahaa, lainata ja jopa mennä rikoksen polulle saadakseen pelaamiseen lisää rahaa, palaa uudestaan pelaamaan ja pyörii tässä niin kauan, kun rahat on loppu ja lähdetään ulos kehästä, jolloin vaara nousee uudestaan ja ollaan korkeariskin tilanteessa. Näin lyhykäisesti tämä kuvattuna, tämä käyttäytymisen ketju tällä kuviolla terapiassa, kun potilaan kanssa tätä läpikäydään, niin tämä on hyvin yleensä semmoinen avaava kuva, johon palataan pitkin terapiaa, joka kuvastaa sitä kehää tai käyttäytymisen ketjua, jossa se potilas pyörii. Ja tässä korkeariskin tilanteessa, johon tuossa äskeisestä kuvasta palattiin, ne on tilanteita, joissa pelaamisen vastustaminen on vaikeaa. Ja näitä korkeariskin tilanteita tunnistellaan terapiassa kognitiivisen ajatusmallin mukaan, eli pelipaikkoja ja pelaamiselle altistutaan. Taloudellinen tilanne voi olla ekstra rahaa taskussa, tai sitten voi olla viimeinen hetki saada rahaa. Ne on molemmat riskitilanteita, on liikaa tai liian vähän rahaa. Ihmissuhde vaikeudet voivat olla ratkaisu, pako arjen huolista, tekemisen puute, opittu tapa palata pelaamaan, päihteiden käyttö yhdistyneenä muuhun riippuvuuteen ja päivittäiset ongelmat voivat myöskin olla näitä korkeariskin tilanteita erilaisille henkilöille. No, kun me katsotaan
kognitiivista käyttäytymisterapiaa, niin me tietysti mietitään kognitioita. Tämä kuva on napattu Helsingin lentokentältä ja tämä viitoittaa meidät siihen ydinkysymykseen, että onko rahapelaamisessa kyse taidosta vai tuurista, mitä tarvitaan siihen, että voittaa. Mun mielestä oli osuva kuva, siinä todellakin kyseenalaistetaan tai kysellään, kumpaa tämä on. Ja näette tuon pienen sormen kuvan tuossa, niin se on se ainut taito, jota tähän pelaamiseen sitten tarvitaan. Miksi näin? Korkeariskin tilanteet herättää näitä ajatuksia, jotka sitten luovat perustan tälle käyttäytymiselle, eli pelaamiselle, ja seurauksena saattaa olla kehittyvä riippuvuus tai ongelma. Nämä ajatukset voivat olla virheellisiä, niin kuin tuossa mietittiin, onko tämä tuuria vai taitoa. Ja pelaajat, kun heidän ajatuksiaan on tutkittu, niin ollaan huomattu, että sattuma ja taidon käsitteiden sekoittuminen rahapeleissä ylläpitää tätä rahapeliongelmaa. Sattuma on tapahtuma, jonka lopputulosta me ei voida ennustaa, eikä siihen myöskään vaikuttaa. Ja sattumapeleissä on mahdoton kehittää näitä voittostrategioita, eikä harjoittelu paranna sitä tulosta. Me ei tulla paremmaksi rahapeliautomaatin pelaajaksi, vaikka me kuinka toistetaan sitä pelaamista. Mutta sen sijaan taitopeleistä, esimerkiksi golf tai joku muu urheilulaji, jos me toistetaan suoritusta, niin tekee meistä paremman. Ja juuri näin, koska se on taitopeli. Tai eilen professori Ladoserin esiin tuoma shakki, joka peleistä vaatii kovasti taitoa. No, näitä uskomuksia lähdetään sitten kartoittamaan terapiassa. Ja näistä esimerkkejä rahapelaamiseen liittyvistä uskomuksista ja erityisesti linkittyen eri peleihin on rahapeliautomaateissa tietynlaisia uskomuksia, napin painalluksen voimakkuuksia, mielikoneita, kuumia koneita, kylmiä koneita, antavia koneita, lepääviä koneita. Nämä on tyypillisiä uskomuksia, mitä pelaajat eivät ole tulleet ajatelleeksi. Lotossa lempinumerot, linkitetään tietyt jatkuvat numerot, joita perheessä kulkee jopa salaperintönä isältä äidille tai isältä pojalle, ja niitä toistetaan. Ja totuushan on, että lottopallolla ei ole muistia. Jokainen tapahtuma on erillinen toisestaan, mutta mitä tapahtuu pelaajan mielessä, on, että hän linkittää nämä tapahtumat yhteen. Eli tapahtuu tällainen tulosten riippuvuuksien fuusio, jota me terapiassa sitten defuusioidaan, nimenomaan katsotaan, että tähdennetään sitä, että nämä tapahtumat todellakin ovat toisistaan riippumattomia. No, miksi näitä riippumattomia tuloksia ja näihin liittyviä uskomuksia käsitellään peleissä? On tärkeää, että se todella ylläpitää sitä. Ja tuosta Anne Salosen slaidin, Annen ja Susannan raportista nähtiin uutena kysymyksenä nimenomaan tuo riippumattomien tapahtumien väärin ymmärrys väestössä. Nämähän eivät todellakaan ole patologisia pelaajia, tämä on väestöaineistosta otettu, mutta me nähdään, että tämäkin uskomus siellä on väestötasolla. Retkahduksen ehkäisy, tärkeä osa hoitoa. Ja niin kuin tuosta kokemusasiantuntijan puheenvuorosta me huomattiin, että tämä retkahdus on osa toipumisprosessia ja tyypillistä. Ja kun me mietitään, mitä hoidosta tiedetään, niin eilen Ladoser toi myöskin uusia tuulia ja omaa kokemustaan tänne Suomeen. Ja tähdensi nimenomaan sitä, että retkahduksen avaaminen potilaalle alkuvaiheessa jo hoidon suunnittelussa ja alkukontaktissa madaltaa hoidosta tipahtamisen prosenttia. Eli sanotaan potilaalle, että on ihan ok ja itse asiassa aika tyypillistä, että hoidon aikana tapahtuu lipsahtamisia ja retkahtamisia, ja niitä on hyvä tarkastella yhdessä. Ei tarvitse olla niin sanottu esimerkkipotilas ja olla tulematta terapeutin luokse, jos tapahtuu retkahdus. Ja näin mä yleensä formuloinkin sen koulutuksessa. Mä itse aina madallan sitä kynnystä sanomalla
potilaalle leikillisesti, että retkahdus on terapeutin unelma, koska se on hyvin informatiivinen piste, jossa me pystytään yhdessä tarkastelemaan, että joku homma ei ole siellä toiminut. Eli se on tärkeä vielä kertaus meidän eiliseltä asiantuntijalta. Tässä on tosiaan vielä hoidon saatavuus ja pieni mainospala näistä meidän pilotoimista ja testatuista rahapelimanuaaleista. Tässä todella on KPT, eli kognitiiviseen käyttäytymisterapiaan perustuva hoitomalli, joka on 12 hoitokerran ohjelma noin pääpiirteittäin. Tämä manuaali antaa selkeät ohjeet terapeutille, sisältää myös asiakkaan työkirjan. Ja näitä hoito-ohjelman saaneita koulutettuja terapeutteja on Helsingissä Peliklinikalla, yksityisesti myös toimija Helsingissä Control Clinics, Päijät-Hämeen pelipilotin toimijat, Keski-Pohjanmaan ja Vaasan pelipilottien toimijat, jota Helena ja Saara edusti tuossa aikaisemmin Sainin mainitsemana ja Helenan käytännön tuulahduksen saattelemana tässä kuulimme. Tampereen ja Porin Exoten ja Kainuun soten alueella toimivia hoitotyön ammattilaisia. Tämän lisäksi olemme rakentaneet tämmöisen kouluttajaverkoston Tuula-Leena Raiskin kanssa. Ja tällä hetkellä meillä on 10 kouluttajaa Suomessa, jotka, ja tämä kouluttajaverkosto kattaa koko Suomen alueen. Tuossa mietittiin, että missä hoito menee tänään. Paljon harppaus on otettu eteenpäin, niin kuin Saini sanoi, että paljon kuitenkin tehtävissä, mutta kyllä me ollaan iloisia, että me ollaan saatu kättä pitempää kentälle, ja tästä on hyvä lähteä eteenpäin. Muut tukipalvelut tuossa myöskin mainittu, jotka aikaisemmin jo mainittiin. Farmakologisesta hoidosta haluan vielä sen verran sanoa, että Naltrexon Nalmefeeni näyttävät vähentävän rahapelihimoa. Muitakin lääkkeitä on kokeiltu. Lääkehoito väliaikaisena tukena muiden hoitomuotojen ohessa voi olla suositeltavaa, ja haittavaikutusten seuranta on tärkeää. Siitä meillä 2 tutkimusta tässä mainittuna, voitte tarkastella lähemmin tuloksia. Kansainvälisistä terapiatutkimuksista halusin tuoda vielä esille niin sanotun kognitiivisen kolmannen aallon tutkimukset, jossa mindfulness-based ajattelu, eli tämä tietoisuustaitoajattelu, muussakin päihdehoidossa, bipolaariongelman hoidossa on näyttänyt tai kasvattanut mielenkiintoaan. Ja tässä pääkomponentit hoidossa on itsesäätelyn kasvattaminen ja keskittyminen oman kokemukseen, ja tällä tavalla niin sanotusti annetaan vähän time outtia ja aikaa sille impulssille, näin lyhykäisesti sanottuna. Mutta näitä tutkimuksia ei ole vielä, nämä tietoisuustaitotutkimukset, ne on mielenkiinnon alla, mutta ei voida vielä sanoa niiden tai puhua niiden vaikuttavuudesta, koska ne on uudet tuulet, tämän tyyppisiä. Kiitos. Kiitos Sari kovasti paljon. Kuten huomasitte, niin Sari on tietysti tutkijatehtävänsä ohella kliinikko ja tekee paljon asiakastyötä. Toisena hoitotutkimusta tekevänä mainittakoon tutkimusprofessori Hannu Alho, joka on jo käyttänyt tänään useampia yleisöpuheenvuoroja ja on meidän keskeinen hahmo näitä hoitotutkimuksia tehtäessä. Mutta seuraavaksi kommenttipuheenvuoron lupaa noin 10 minuutissa, jonka verran ollaan tässä iloisesti aikataulusta jäljessä.